Tervetuloa jälleen Metal Gear Solid läpipelun pariin. Luvassa on tällä kertaa jakso numero 13, joten epäonnen jakso. Toivon mukaan ei tule hirveästi tuskailua, epäonnistumisia, takertelua, sillä kyseessä on myös samanaikaisesti tämä pahamainen backtrackkäysosio, josta jo pikkasen tuossa edellisen jakson aikana ehdin jo avautumaan huonosti, epämääräisesti, tyylilleni uskollisesti takerrellen, mutta tässä jaksossa on epäonnistumisten myötä huomattavasti enemmän aikaa puhua kuin edellisissä videoissa, joten välivideoita ja kodekeskusteluja on vähän harvemmassa. Mutta ollaan tosiaan nyt isketty keltainen huoneenlämpöinen PAL-kortti Metal Gear Rexin deaktivointijärjestelmään, joten seuraavaksi olisi tosiaan vuorossa kortin jäädyttäminen, ja se tapahtuu palaamalla alueella, jossa taisteltiin Vulcan Ravenia vastaan, koska siellä oli ihan jäätävän kylmä, ja kortti jäätyy siellä pikkasen aikaa hengailemalla, ja sitten sen jälkeen vielä pitää kertaalleen palata Blast Furnaceen, jossa oli nämä laava-alueet, ja siellä tietysti kortti kuumenee viimeiseen kolmanteen muotoonsa. Onpa toisaalta ihan hienoa, että tässä Rexin hangaarin lähettyviltä löytyy näinkin kätevästi nämä kaksi aluetta. Ehkä se liittyy siihen, että tuo järjestelmä on rakennettu tuollaisen asioiden ympärille, mutta kätevää joka tapauksessa. Twin Snakesissähän, niin kuin tuossa jo edellisen videon aikana mainitsin, niin tuolta Rex-hangaarista löytyy nämä kaasuputket, kylmä ja kuuma kaasuputki, jolla ne voi yhdellä niin kuin laukauksella niihin muuttaa sen kortin värin kertaheitolla. Mutta sitä, mitä ei tullut mainittu, niin siihen tarvittiin itse asiassa kikkaa, jota tässä alkuperäisessä pelissä ei ollut. Eli näiden kaitteiden yli hyppääminen ja sitten pudottautuminen ja uudelleen tarttuminen alapuolella olevalle tasanteelle, mikä oli kikka itse asiassa Metal Gear Solid 2, joka lisättiin Twin Snakesiin. Ja jos sitä ei osannut tehdä, koska se oli hyvin mahdollista, sitä ei osannut tehdä, koska sitä ei oikeastaan mainostettu missään sen pelin aikana, tai sen käyttämistä, niin Twin Snakesissäkin oli mahdollista siis tehdä tämä tällä vanhanaikaisella tavalla, eli palata tänne Raven-alueelle ja Blast Furnaceen, jos välttämättä halusi. Mutta sitten kun sen kikaan kertaalleen oppi, niin eipä siihen just hirveästi mitään syytä sitten ollut. Tällä alueella nyt tosiaan pistin ton avaimen tuohon holleelle, että näkee yhdellä napin painalluksella, että onko väri muuttunut vai ei. Täällä ei hirveästi ole mitään tekemistä, koska täällä ei ole edes vartioita, joita vältellä, mikä tietysti tekisi tästä touhusta hieman jännittävämpää. Ja se on ehkä yksi tämän mun ongelmia tämän backtrackkäysosion aikana. Et siinä missä Metal Gear 1 ja 2 oli hauskaa palata aikaisemmille alueelle, koska sä olit saanut uusia tarvikkeita, uusia reittejä. Ne antoi uusia näkökulmia Outer Heavenin sotilastukikohtaan ja Zanzibar Landin tukikohtaan myöskin. Niin tässä oikeastaan tämä pointti on palata näille tutuille alueille, hengailla täällä vähän aikaa ja sitten ei oikeastaan saa mitään muuta kuin, että puhtaasti vaan seisoskellaan täällä. Ja se ei nyt ehkä ole se mitenkään. No niin, nyt meillä onkin jo ensimmäinen väri vaihtunut, joten suunnataanpa takaisin ennen kuin se vaihtuu takaisin keltaiseksi, mikä on mahdollista, jos jää jahkailemaan liian kauaksi aikaa. Mä en tiedä, onko täällä oikeastaan mitään niin kuin merkitystä, että pitääkö sen tuossa lähettyvillä tai tuossa näkyvällä paikalla, missä nyt on level 7-kortti, vai ei. Mä oon jotenkin vaan mieltänyt sen, että jos sä pidät sitä siinä näkyvillä, niin sun ruumiin lämpö palauttaa sen nopeammin takaisin keltaiseksi. Tää on ihan vaan mun oma joku päähänpinttymä, että joskus on ehkä tullut jäätyä hengautua liikaa ympäriinsä ja kortin väri on vaihtunut. Se on tietysti erittäin tuskallista siinä vaiheessa, kun pitää palata Blast Furnaceista asti, jolloin sä tuut myös ton jäätävän alueen läpi kertaalleen, eli punaisesta voi siirtyä takaisin keltaiseksi sen takia. Ja se on aina sitten tuskasta, koska tää edestakas ravaaminen on muutenkin välillä jo turhauttavaa.
Mut toisaalta tosiaan... Tässä tää on vähän tämmöstä pelkkää fetch-questaamista verrattuna tohon Metal Gear 1 ja 2. Teet ehkä saman asian vähän liian monta kertaa, ja tosiaan kun ei tuollakaan ole tuossa huoneessa mitään muuta tekemistä kuin paikallaan seisomista, niin se ei vaan ehkä ihan niin jännittävää kuin Gustavan rintaneulan kanssa oli. Jota ei myöskään tarvinnut tehdä saman tien niin kuin sitä lämmittämistä ja jäädyttämistä niin kuin samaan aikaan, vaan ne tapahtui ihan eri aikaan pelissä. Totta kai se rasitti viime metreillä hakea, mutta se taas sitten edelleen pisti tosiaan katsomaan sitä aluetta uusin silmin, hieman niin kuin Metroidin ja Castlevanian Igarashin käsissä tapaan. Mutta käydään nyt iskeä toi palkortti kylmänä versiona tonne keskimmäiseen koneeseen, katsotaan miten käy. Okay, there goes pal code number two. Next comes pal number three. Warm the key. No niin, eli viimeistä korttia viedään tämän myötä. Eli reilusti yli puolen välin tämänkin homman suhteen ollaan. Ja tosiaan, jos ei Metroida ja Goi Igarashin kehittämiä Castlevania-pelejä ole pelannut, niin se, mitä mä tarkoitin tuossa äsken, oli se, että niissähän oli hyvin vahvasti tämä aikaisemmille alueille palaaminen tärkeä osa pelin rakennetta, koska uusilla aseilla ja tarvikkeilla saattoi löytyä salaisuuksia, lisää uusia aseita tai tarvikkeita tai ihan niin kuin kokonaisia uusia pelialueita. Joten koko ajan se maailman tutkiminen oli kannattavaa, järkevää ja hyödyllistä. Ja sitä mä ehkä niin kuin tässä niin kuin mua harmittaa tämän Metal Gear Solidissa, että vaikka tää on erittäin tunnelmallinen tää loppumetri tässä, koska tästä alkaa kohta myös tulla tarinallisia elementtejä, mitkä saa hieman jännitysmomentumia tämän aikaviivytyksen kanssa, niin ehkä se Metal Gear 2 niin kuin, se vaan niin kuin toimii niin paljon paremmin varsinaisen niin kuin maailman rakentamisen kannalta. Ja maailman rakentamisesta itse asiassa voidaan mennä taas jälleen pienten tietoiskujen pariin, koska kaikkihan niitä rakastaa. Tai sitten ei. Mutta Metal Gear Solidin maailman rakentamisessahan on itse asiassa ollut hyvinkin tärkeässä roolissa tanskalaiset palikat, eli tietenkin Legot, koska siihen aikaan, kun Metal Gear Solidia lähdettiin kehittämään, niin 2D-pelejä oltiin lähinnä vaan tehty Konamin suunnalla ja Kojiman suunnalla, eikä tämmöisten kolmiulotteisten pelialueiden niin kuin rakentamisessa ollut hirveänkään suurta kokemusta, mikä tietysti hankaloitti ja hidasti jonkin verran pelin kehityskaarta, mutta Kojima tosiaan löysi ratkaisun kasaamalla aika pitkälti kaikki pelin alueet Lego-palikoista. Eli on ollut ihan lehdissä asti kuvia siitä, kuinka Kojima on esitellyt näitä rakennelmiaan. Ja huomatkaa muus, että nytten täällä on nämä viholliset, ja Ravenin tämä ase on tästä kadonnut tästä lattialta. Mä en tajua, miksei se olisi niin kuin tehty jo siinä vaiheessa, kun tätä korttia piti lämmitellä, tai siis jäädytellä. Miksei sitä jo tehty siinä vaiheessa. Palatakseni Legoihin, niin niistä on ihan kuvia verkossa tosiaan, että kannattaa käydä kaivelemassa, koska ne on ihan hauskoja kuvia, ja niistäkin näkee, että Metal Gear Solid 1 kehityksen aika ei hirveästi vielä Kojimalla ollut sitä suosiota ja menestystä, vähän erilaisella pukeutuu kuin ehkä nykyisissä promokuvissa ja haastattelukuvissa, vähän huomattavasti maanläheisempi. Tämä läheisemmän oloinen kaveri niihin aikoihin. Ja ellei nyt ihan väärin muista, niin täältä pitäisi lähteä tarina kohta käyntiin kodekeskustelun kautta, mihin nämä hissit on tietysti ihan omiaan luonteeltaan, koska täällä pitää vaan
kuluttaa aikaa. Mutta katsotaan, tuleeko sieltä. Snake, it's about Naomi Hunter. Then you should talk to the Colonel. He's looking into it. Turn your monitor off. Okay, it's off. No one else can hear us. Go ahead. Sorry, but I didn't want the Colonel to hear. Okay, so what's up? I've got a good friend in the Pentagon. Yeah? He's the one who told me about it. It looks like the DIA recently developed a new type of assassination weapon. An assassination weapon? Snake, have you ever heard of something called Fox Dye? No. Fox Dye. Liquid and the others were talking about it. Yeah. It's some kind of virus that targets specific people. I don't know all the details, but... What are you trying to say? It's too similar. What is? The cause of death. Didn't the arms tech president and the DARPA chief, I mean, decoy octopus, die of something that looked like a heart attack? Yeah. Well, apparently, Fox Dye kills its victims by simulating a heart attack. No. You're telling me that Naomi was behind it? Snake, try to remember. Did Naomi give you some kind of injection? The nanomachines. She was in the best position to have done it, but I don't know what her motive was. Does the Colonel know? I'm not sure. But he still hasn't questioned her. Okay, I'll ask him myself. Colonel, what's new with the Naomi situation? I just placed Naomi under arrest. Arrest? She was sending coded messages towards the Alaskan base. I didn't want to believe it, but she must be working with the terrorists. Are you sure? I'm afraid so. She's being interrogated now. What kind of interrogation? Well, I'd like to avoid the rough stuff, but we don't even have any sodium pentothal here. Call me if you find out anything. So it's true, isn't it? Naomi, I can't believe it. That means the Fox Dye vaccine must be around somewhere. Listen, I've got bigger things to worry about. But Snake, you might be infected too, you know. All I can do is leave it up to the Colonel. Näin juuri, Master Miller. Meillä on nyt paljon tärkeämpääkin mietittävää kuin Snakein oma hyvinvointi, sillä totta kai maailman pelastaminen ydinsodalta, se menee edelle. Tuosta kodekin luonteesta mua kyllä vähän mietityttää aina, että se on ollut hyvin epämääräistä, että kuka kuulee ja mitä ja milloin. Siinä on aina pieniä epäjohdannaisuuksia ollut vuosien varrella, se varsinkin Metal Gear Solid 2 myötä, jossa vihjailtiin hyvin vahvasti, että, tai itse asiassa osoitettiinkin hyvin vahvasti, että kaikki keskustelut käydään äänettömästi hahmojen päiden sisällä, mutta tässä ykkösessä on parikin kertaa sitten tilanteita mun mielestä ollut, joissa sitten hahmot, joiden ei pitäisi kuulla asioita, onkin kuullut asioita. Ja sitten välillä taas ei tiedä asioista, joista niiden pitäisi tietää, jos ne seuraavat Snakein tekemisiä. Mutta eihän sille mahda mitään. Aina pieniä epäjohdannaisuuksia kaikissa tarinoissa tuntuu tätä nykyään olevan. Ja sen myötä ollaan vihdoin täällä Blast Furnacen puolella. Ja täältä itse asiassa voi käydä hakemassa, tai olisin se voinut käydä aikaisemminkin hakemassa, jos sen olisi nähnyt tarpeelliseksi, luotiliivin, mikä tietysti Vulcan Ravenia vastaan on vähän kokemattomammille pelaajille ehkä ihan hyväkin kapistus hakea, tai sitten myöhemmin kun tulee muita pomovastustajia vastaan, niin energian menetys pienenee. Mutta nyt kun oikeastaan ollaan täällä Blast Furnacen puolella, täällä pitää taas jälleen kuluttaa aikaa jonkin verran. Yleensä mä vaan itse hengailen tässä näin niin kauan, kunnes kortin väri vaihtuu. Koska tähän ei tule yhtään vartioita ja tässä saa olla tosiaan ihan rauhassa. Mutta nyt kun tässä on aikaa, niin käydään täältä nappaamassa kaikki panokset ja tää luotiliivi, joka löytyy vähän tälleen piilotetusti. Täältä löytyy myös pari turvakameraa, onko ne jopa asekameroita, jälleen kerran. Heitetään chaff-granaattia, että ei ihan
pääse yllättämään. Ja täältä tosiaan muistaakseni on niin body armor, siinähän se. Ja itse asiassa nyt tuli kun mietittyä, mainittua, että kun viimeksi tästä ohi mentiin, niin piti mennä sitä reunaa pitkin. Ja siellä oli se ihme nostokurki vai mikä, joku liikkuva tasanne, joka saattoi pudottaa tonne laavaan. Niin mainitsin, että sen voi myös tuhota. Ja nyt oikeastaan voisi todistaa sen tässä näin ampumalla täältä. Näin tästä ei pitäisi koitua itselle mitään suurempia ongelmia hälytystenkään suhteen. Ja näin, nyt se on tuhottuna, siellä se savuaakin. Ja tänne ei tosiaan kukaan vihollinen pääse, kuten mainitsin, koska ei osaa ryömiä noiden putkien alta, mitä itse tultiin. Twin Snakesissa tämäkin tilanne voisi olla vähän eri. Ja tietysti, no, asekamerat tietysti pääsee yllättämään. Ja täällä tosiaan kannattaa vältellä näitä höyryjä. Itseasiassa ne ei taida kyllä sitä lämpötilaa kortissa muuttaa niin kuin Twin Snakesissa. En nyt mene takuuseen, mutta en nyt hirveästi viitti kokeillakaan, mutta toisaalta nyt se jo kärtsähti kerran tossa toi nahka, niin katsotaan. No, toisaalta me ollaan vietetty tässä aikaakin, että se on senkin myötä jo muuttunut punaiseksi. Eli nyt voimme lähteä suuntaamaan takaisin. Ja niin kuten mainitsin, niin tässä pitää olla suht nopea. Ei pidä ainakaan tuolle alueelle, missä taisteltiin Ravenin kanssa liiaksi asti, jäädä seikkailemaan. Sen takia varmaan sinne on nyt sitten tähän osuuteen lisätty ne vartijat, että jos siellä tulee hälytys, niin sitten, tai jos vartijoita vähän joutuu välttelemään, niin sitten se kortin muuttumismahdollisuus on korkea. Mutta siitähän pääsee kävelemään aika helposti ohi ilman, että kukaan edes huomaa mitään. Tosiaan vielä myös palatakseni niihin legoihin, niin niitä itse asiassa käytettiin myös Metal Gear Solid 2, ei ehkä niinkään alueiden rakentamiseen, jotka totta kai oli luonteeltaan huomattavasti monipuolisempia ja niissä oli myös vertikaalisuutta aivan eri tavalla, mutta Kojima rakensi itse asiassa Metal Gear Solid 2 Big Shellin, eli pelialueen legoista niin kuin osoittaakseen niin kuin skaaloja ja niin kuin löytääkseen sen yleisen rakenteen siihen kokonaisalueen ulkomuotoon, koska sehän on rakenneltaan vähän erikoinen. Mutta tosiaan vaan tässä ykkösessä tanskalaiset lelupalikat on ollut erittäinkin kriittisessä asemassa pelin kehitystä, mikä on mun mielestä sinänsä ihan hauska ja sympaattinen juttu, koska kukapa nyt ei tykkäisi legoilla rakentamisesta edes näillä myöhemmällä aikuisiällä. Ja nyt kun ollaan jo suuntaamassa tällä toisella hissillä alaspäin, niin taas odotellaan, että täältä tulee kodekeskustelua, joka pitäisi jo pikkuhiljaa paljastaa, mitä siellä taustatiimissä oikeasti tapahtuu. Joten ei muuta kuin odotellaan, koska ei tässä nyt hirveästi mitään puheen tai jutun juurtakaan saa aikaiseksi siihen mennessä. No niin. Snake, can you hear me? It's Naomi. Naomi? What the hell? Campbell and the others are busy right now. I'm on a different codec. Naomi, is what the Colonel says true? Yes, but not everything I said was a lie. Who are you? I don't know myself. I don't know my real name or even what my parents looked like. I bought all my identification, but my reason for getting into genetics was true. 'Cause you want to know yourself, right? That's right. I want to know where I came from, my age, my race, anything. Naomi. I was found in Rhodesia sometime in the 80s, a dirty little orphan. Rhodesia? What's now known as Zimbabwe? Yes. Rhodesia was owned by England until 1965, and there were lots of Indian laborers around. That's probably where I got my skin color from, but I'm not even sure about that. Naomi, you're too worried about the past. Isn't it enough to understand who you are now? Understand who I am now? Why should I? No one else tries to understand me. I was alone for so long, until I met my big brother. And him. Your big brother? Yes. Frank Yeager. What? He was a young soldier when he picked me up near the Zambezi River.
I was half dead from starvation, and he shared his rations with me. Yes, Frank Jaeger. The man who you destroyed was my brother and my only family. No. Gray Fox? We survived that hell together, Frank and I. He protected me. He's my one connection. The only connection I have to my past. And he brought you back to America? No. I was in Mozambique when he came. Who is he? You mean Big Boss? Yes. He brought us to this land of freedom. This America. And then he and my brother went back to Africa to continue the war. And that's when it happened. You killed my benefactor and sent my brother home a cripple. I vowed revenge and joined Foxhound. I knew it was my best chance to meet you, and I prayed for the day that I would. So, were your prayers answered? Yes. I waited 2 long years. To kill me? Is that all you cared about? Yes. That's right. 2 years. You were all I thought about for 2 long years. Like some kind of twisted obsession. Do you still hate me? Not exactly. I was partly wrong about you. What about Liquid and the others? I'll have my revenge on them, too. Naomi, you didn't kill that doctor, too, did you? The one that used Gray Fox for his genome experiments? Dr. Clark? No. That was my brother. Afterwards, I covered it up and helped him hide out. So that ninja, I mean Gray Fox, he's come here to kill me? I don't think so. I think he just came here to fight you. I wasn't sure before, but now I think I understand. A final battle with you. That's all he lives for. I'm sure of it. Fox? No. Naomi, tell me something. About Fox Dye? Fox Dye is a type of retrovirus that targets and kills only specific people. First, it infects the macrophages in the victim's body. Fox Dye contains smart enzymes created through protein engineering. They're programmed to respond to specific genetic patterns in the cells. Those enzymes recognize the target's DNA? Right. They respond by becoming active and using the macrophages, they begin creating TNF-epsilon. Huh? It's a type of cytokine, a peptide which causes cells to die. The TNF-epsilon is carried along the bloodstream to the heart, where they attach to the TNF receptors in the heart cells. And then, they cause a heart attack? The heart cells suffer a shock and undergo an extreme apoptosis. Then, the victim dies. Apoptosis? You mean the heart cells commit suicide? Naomi. What? You must have programmed that thing to kill me too, right? Do I still have time? Naomi, I don't blame you for wanting me dead, but I can't go yet. I still have a job to do. Listen, Snake. I'm not the one who made the decision to use Fox Dye. Huh? You weren't? No. You were injected with Fox Dye as a part of this operation. I just wanted to let you know that. No, that's not the whole truth. Huh? The real thing I wanted to tell you was... Snake, I... Hey, what are you doing? Snake! Naomi! Snake, I can't allow Naomi to make any more unauthorized transmissions. What? Naomi's been removed from this operation. What happened to Naomi? What did she mean when she said that Fox Dye was a part of this operation? Colonel, let me talk to her. I won't. She's under arrest. Colonel, you double-crossed me. Snake, there's no time for that. Right now, your job is to stop Metal Gear. Okay, Snake?
Ja siinä oli jälleen pientä motivointia, motivaatiota Kamppisen puolelta. Ei anta se nyt häiritä, koska tuossa keskustelussa oli parikin asiaa, johon voisi tarttua näin pikaisesti ennen kuin päästään takaisin tuonne Rexin luokse. Ja niistä ensimmäisenä Dr. Clark, josta Naomi myös mainitsi aikaisemmin. Viitataan tässä pelissä miehenä, mikä oli vielä käännöskukkanen, tai itse asiassa mä en ole ihan varma, että on vielä japaninkielisessä tekstissä täyttiin käyttää sukupuolineutraalia termiä, mutta itse asiassa sarjan myöhemmissä osissa paljastui naiseksi, mutta sekin selitettiin sitten jälkeenpäin, että Naomi ei mukaan ikinä ollut tavannut Dr. Clarkia henkilökohtaisesti ja aina vaan oletti, että hän on mies. Toisekseen mä oon aina tykännyt tosta niin kun, taustatarinasta, että myös Naomi oli tunsi Big Bossin ja oli osa tätä 80-luvun sekoilua, mitä sitten tietysti toivottiin, että Metal Gear Solid Vitonen, joka on ilmestynyt tässä läpipelun aikana, vielä jos niin kun alkujaksoissa mainitin, että ei ole vielä tullut, niin nyt on tosiaan, ja siellä ei tietysti selvinnyt vaan harmillisesti yhtään mitään konkreettista näiden Gray Fox ja Naomi-kuvioiden osalta, mikä oli tietysti moninkin paikoin harmillista, koska tässä olisi ollut niin paljon potentiaalia käydä tämmöistä pientä fanipalvelua ja kertoa näitä asioita, mistä, tai näyttää ja laajentaa näitä asioita, mistä on vaan kerrottu ohimennen, mutta tietysti toisaalta on ihan hyvä, että jätetään tiettyjä asioita oman mielikuvituksen varaan. Myös ihan huvittava yksityiskohta on tuo, että Naomi Hunter-nimi on tietysti viittaus myös Gray Foxiin itsessään, koska Frank Yeager tosiaan on se metsästäjä Hunter. Eli tällä kikkailulla, jos niinku vähänkään on ollut skarppina, niin osasi ehkä jo odottaa jonkinlaista yhteyttä. Mutta mikä ihme tosiaan Frank Yeagerilla oli näiden naisten kanssa, että ensin Gustavaan jätettiin pulaan ja nyt sitten Naomi ottolapsi tai sisko myös sitten joutui pulaan jälkeenpäin. Ja nyt ollaankin itse asiassa täällä viimeinen kortti aika iskeä sisään, mutta kilautetaan tässä vaiheessa mailingille ja tallennetaan pelitilanne. Snake, Naomi's under arrest. What the hell is happening over there? What's the Colonel thinking? Campbell is... I'm sorry, I can't say anymore. But please believe me, I'm here to help you until the end. Itse asiassa seuraava välivideo on sen verran pitkä, että päätetään tämä jakso tähän näin. Kiitos, että olette jaksaneet katsoa taas tänne asti ja seuraava video julkaistaan, kun julkaistaan.